No niin, mikäs helkkari on nyt tää Valorant, jonka ennustetaan korvaavan CS? Mä oon tällä hetkellä suihkimassa jossain päin Pohjois-Kanadaa, mutta kaivelin alkukuukaudesta pikkusen yhdestä uudesta, monia kiinnostavasta pelitulokkaasta ja tehtiin vähän tällaista pientä analyysin poikasta. Eli jos sä haluat tietää, mistä tässä on kyse, niin laita kanava tilaukseen. Muuten tää video katkee nyt. Eli mitä hommia? Onks tää oikeesti joku varteenotettava kilpailija vai onks se jengi, jotka tästä povaa jotain megahittiä, vaan Riotin työntekijöitä, jotka käy kirjoittelemassa Reddittiin ja muualle nettiin hypeä? Kyseessä on siis kesällä julkaistava 5v5 FPS-peli, jossa on pitkälti sama idea kuin CS:ssä. Toinen tiimi yrittää plänttiä pommin, eli tässä pelissä spikein, ja toinen tiimi yrittää estää sen. Erona CS:ään rundimäärä on kuitenkin eri. Siinä missä CS tarvitsee voittaa 16 rundia, pelataan Valorantissa vaan 24 kierroksesta, eli voittoon vaaditaan 13 kierrosta. Hetkinen. On se niin. Ja okei, ehkä isoin ero on se, että Valorantissa on jotain eri hahmoja, eli agentteja, joilla on jotain skillejä. Näitä eri hahmoja on kaiken kaikkiaan 8, ja tällä hetkellä julkaistut ovat Phoenix, Jett, Viper, Sova, Cypher, Brimstone, Sage ja Omen. Ja by the way, nyt mä saan päättää, miten nää lausutaan. Saan päättää! Phoenix on nimensä mukaisesti joku tulijäbä ja heittelee liekkiä servulle. Jett taas heittelee veitsiä. No, Viperi poisonia, kuten Dotassakin. Sova taas on joku bulkkiversio Legolaksesta. Cypher pistelee ansoja. Brimstone taas näyttäisi tuovan sitä kaivottua tulivoimaa. Sage on joku hiileri ja yllättäen taas pelissä naishahmo hiilaa. Ja Omen taas teleporttailee. Siis kun nyt lukee näitä skillejä ja katselee gameplaytä ja muuta, niin mun on todella vaikea uskoa, että tää peli tulisi korvaan nimenomaan CS:n. Siis eihän kynypelaajia kiinnosta mikään satana servuvelhot. Ellei puhuta niistä velhoista, jotka tunkkaa laneilla servut. Eli Hofnar. Ja siis se miltä toi peli näyttääkin. Toi on niinku tommonen niinku lastenpeli. Tommosia värikkäitä piirroshahmoja. Näyttää niinku joltain niinku, no siis Overwatchilta. Ettäkö tätä nyt joku cool guy Edgy Fragger CS-peluri alkaisi juurtaa niinku ammatikseen? No toki tää nyt nähtävillä oleva materiaali on vielä alfa, eli ei voida lopullisesti tuomita. Mut miksi ylipäätään tällainen sarjakuvamainen tyyli? Se nyt on Riotin pelistä Lolista tietty jo tuttu, eli onks haluttu nyt vaan sit jatkaa samalla pelifirmalle tunnistettavalla tyylillä, vai onks se vaan katsojalle selkeämpää, vai mikä tässä on? No mut tsekataan vähän, että mitä jengi yleisesti tästä on mieltä. Jos selailee suomalaisia medioita, jotka Valorantista on tehnyt juttua, niin kommenttikentissä palaute on vaihtelevaa. Osa on sitä mieltä, että peli ei todellakaan tule korvaamaan CS, ja osa taas miettii, että no, olisiko se jo aikakin panna CS sinne pöytälaatikko. Tässä ei ole laatikko. Mutta kaiken kaikkiaan aika vähän vielä Suomessa hypeä, vaikka maailmalla tietysti Valorant kerää kovasti huomiota. Yksi mikä jengiä erityisesti kiinnostaa on se, kuinka vähän niin kuin poveria peli ainakin vaatii näillä näkymin niin kuin minimivaatimuksilla. Toki siis sen se on näköinenkin, mutta että lähes millä tahansa perunalla pystyisi peliä pelailemaan. Ja yksi mikä about kaikkia pelaajia varmaan tulee innostamaan on se, että peli on kokonaan ilmainen ja on luvattu, ettei siihen tule minkäänlaista lootbox-sisältöä. Twitterissä etenkin jengiä innostaa pelimekaniikat, 128 tick ja se, että peli näyttää vaan yksinkertaisesti hauskalta. Lisäksi tässä on painotettu heti alusta asti kilpailullista puolta, vakaita servuja ja anti-cheatia, eli toivottavasti nämä lupaukset pidetään. Mutta en nyt kyllä pääse yli tästä Valorant on uusi haastaja CSGOlle uutisoinnista. Mä oon johtanut isojen lanitapahtumien turnauspuolta vuosikausia ja mä koen, että mulla on ihan ok hyvä näkemys eri pelaajista. Ja siis eri pelien pelaajat on oikeasti erilaisia. Mä oon monesti sanonut, että CS-pelaajat on niin kuin perinteisen urheilumaailman lätkän pelaajia. Ne on sellaisia boostailevia, ylimielisiä ja sitä mieltä, että oma laji on ehdottomasti paras. Ja myös se jengi, jotka pitää itseään vähiten nörttinä. Sitten taas esimerkiksi OV-pelaajat on enemmänkin niitä sellaisia säbäpoikia, eli sellaisia symppiksiä, hymyileviä, vähän hissukoita, tunkee nuuskaa huuleen pelireissuilla, mutta katsoo salaa himassa animea. Ja sitten taas Tarre ja HSM-pelaajat on luonnollisesti niitä shakin pelaajia ja niitä, jotka koulun liikunnan suunnistustunnilla on suunnistanut vaan sinne lähimmän kuusen alle ja kaivanut Magic the Gathering -kortit esiin repusta. Ja siis nimenomaan siitä repusta, jossa on pokemoneja. Jao, juuri niin! Niin mä en nyt oikein sit näe, että ne kaljapäiset ja naisille silmää iskevät kynäripelaajat, jotka tiibägää vihuja ja ampuu voitetun rundin päätteeksi ruumiita naamaan, innostuisi siitä, että nyt on tulossa
mukavan näköinen peli, jossa voi hyppiä ja pomppia ja pitää hauskaa. Siis hell to the no! Enemmänkin Valorant tulisi tälle jengille olemaan se peli, jota vaan niin kuin läpällä hakataan bootcampilla sillä aikaa, kun venaillaan, että saadaan vihille. Mut ehkä mut todistetaan vielä olevan väärässä. No mut mitä sä oot mieltä? Tuleeko Valorant korvaamaan CSGOn vai olen menestys ihan vaan omana uutena pelinään? Jätä kommentti alas ja laita kanava tilaukseen, niin voitte jatkaa sitten keskustelua meidän kuvaajan kanssa siellä, koska minä olen edelleen reissussa. Tämä on vaan kummitus Miisana tässä. Suoraan menneisyydestä.